videot tulee olemaan yksi yksittäinen tärkein keino tulevaisuuden myynnissä ja markkinoinnissa. Mun nimi on Pasi Rahikka ja mä oon myyntiä tehnyt 30 vuotta. Me ollaan mainostoimisto, jonka peruslähtökohta alusta asti on ollut se, että me yritetään auttaa meidän asiakkaita myymään. Jos me ei uskota eikä tykätä niistä meidän omista tuotteista tai palveluista, niin niitä on hirveän vaikea lähteä oikeasti myymään kenellekään niin, että itse olisi semmoinen luotettavan oloinen, luottamusta herättävä ja niin, että se asiakas myöskin voi luottaa siihen, mitä hänelle sitten kerrotaan. Jos me ollaan itse innostuneita, me tykätään siitä meidän työstä, me tykätään niistä tuotteista, ihmisistä, kenen kanssa me tehdään töitä, niin sitten siinä vaiheessa lähes kaikki onnistuu. Myynnissä toimialasta riippumatta on yleensä aina jonkunnäköinen kaava, jolla se myynti tehdään. Eli se prosessi itsessään tarkoittaa sitä tapaa, jolla sitä viestiä viedään asiakkaalle, jolla sitä asiakasta kuljetetaan eteenpäin siinä asiakkaan ostopolulla. Ja se ostopolku sitten taas johtaa viimetteeksi siihen päätöksentekoon, joka sitten määrittää, että käykö se kauppa vai eikö se. Aina kun on tapaaminen, niin sille tapaamiselle keskeistä sen onnistumiselle on se, että on jonkunnäköinen agenda, jonkunnäköinen etenemisjärjestys, joka on yhdessä sovittu, yhdessä hyväksytty. Ja siitä pitäisi aina aloittaa se tekeminen. Sen jälkeen olennaisia asioita on liiketoiminnan nykytilasta, liiketoiminnan tulevaisuudesta keskustelu. Tapaamisella on yksi ainoa tavoite, se on luottamuksen synnyttäminen. Luottamuksen synnyttäminen on itse asiassa se, mikä on myynnissä kaikkein tärkeintä. Fakta on se, että jos asiakkaan puolella on 5 ihmistä osallisena ostoprosessissa, eli siinä päätöksenteossa, että hankitaanko jotain, niin siellä on vähintään 1, joka vastustaa kaikkea mahdollista, mitä sä yrität tehdä. Miten sitä itsensä motivoi tekemään myyntityöt? Miten jaksaa olla innostunut myynnistä ja markkinoinnista ja tehdä sitä tietäen, että jokaisena päivänä mitataan se oma osaaminen ja kyvykkyys? Niin mitä paremmin valmistautuu jokaiseen myyntitapaamiseen, tehtävään ja toimeksiantoon, niin sen paremmin se yleensä menee. Perusasioiden hallinta on se, joka motivoi kaikista eniten. Kaikki ei voi ja kaikki ei kannata miellyttää ja kaikki ei osta.